Hohoja. Hyvät naiset ja herrat, nyt on tämän kanavan ensimmäisen parikilpailun aika. Bojat tulee. Bojat. Jokisen Niko ja Toivosen Juho. Hyvää päivää. Päivää. Mikki tuolla kameran takan toimii sit mun parina ja te ootte parina. Mikä rotta juttu teillä nyt olikaan? Meidän Rotta DG, se on meidän kaveriporukan ryhmä vaan. Rotta DG vastaa tubettajat tänne. Se on päivän teemani. Hei muuta kun lähdetään viskelet. Kansi vai pohja? Kannella men. Eli jos tulee kansin, te aloitatte. Aha. Okei. Okay. Se menee näin. En jaksa ruveta ihmettelemään. Mainittakoon vielä tähän väliin, että me ollaan tosiaan Fordin Pro-radalla tänään. Että ei jakseta kuvata varmaan väyläkuvauksia, niin kattokaa niitä aikaisempia videoja, niin sieltähän niitä löytyy. Saaks ottaa yhden harkan ensin? Voidaan me ottaa ihan lämmittelyvyöksi mulliganit tähän vielä, niin saadaan varmasti best shotin aikaa väylä. Joo, tää mulla nyt ei kerro tästä nyt. Joo, ei kerrota kenellekään. No niin, rottapojat. Rotaat liikkeelle. Ei mikään rattopoika, kuin rottapoika. Joo. Noi, se oli eka. No, se oli. Maailmanluokan avaus. Se oli eka. Mä voin heittää välissä. Vai haluat heittää putkeen? Heitä putkeen, niin saa putkeen, sen aido hyödyn. Putkeen. Vakaa kiekko. Eihän tommoselle heitolle pääse vittuilemaan. Jos toi on mikki taso, mihin sä oot tyytyväinen, niin tästä on helppo. Se on sun linjaan kuitenkin, että... Oi, oi! No, tuollaiselle kyllä voi... Tolle voi. Tolle voi kyllä. No niin, osiuhan se linja. Oh, hieno. No on hieno. Hyvä. Toinen sentään onnistuu. Ai Mikki, laittaa Mikki, pönttöä. Onks pakko heti? Tarvitaanko me enempää heittää edes? Aha, Mikki on tullut pelaa. Ei. Toimi. Hyvä naissa. No se riittää, että yksi on siellä. Nostolla, ei niinku teille, jotka ette saanut sitä nostolle. Se oli pöntös. Kato. Joo, hyvät skipit. Melkein ringissä. Ei lähelläkään väylä. Tuohon oksaan osuttu hyvin monta kertaa. Ai se oli oikeesti ihan nostolla se sun kiekko. Joo joo. Vitkäi. Ja Mikki nostaa sitten sieltä meidän Uber-avaukset. No niin, ykkösväylä koluttu ja pelit on käynnissä. Ei tullut vielä eroja, mutta juttelun taso on ainakin sopivaa alhaista täällä. On no. Kyllä eroja tulee vielä. En mä tiedä, ootko Juhan huomannut, mutta se on aika tiukka toi tuplamanda. Siinä on tommonen jo. Kyllä kohta näet, kun se menee ohi siitä. Noi. Onneksi talvella jo autte. En tiedä, ootko niinku huomannut, mutta siinä on aika tiukka toi tuplamanda. Kyllä mä tohon osun. Loistava Niko. Riittää. Se riittää. Tuli vaan koivu että. Sit laitetaan sisään. Kuka se siihen laittoi? Jaa. Jaksaako? No on se ihan hyvä. Sehän on hyvä. Se on ihan hyvä meidän tiimille. Se on kun laittaa sahapankkiin. Se on kun laittaa sahapankkiin. Sahapankkiin. Ei vieläkään. No niin, hän on ainut. Jee! Se on kamerahäimää. Täällä on pojat oikeesti aika lähellä. Mä sanoin, laita se sinne. No, kai se on ihan ok jossakin. Lunnaat. Ah, varmaan bogi tulee sitten. Oi, hyvä oli. Hyvä. Ja hyvä oli se. Täytyy jonkun tota Juhoa vähän jarruttaa. Yes! Hyvä. Ei näytä heti johtoon. Ei näytä missään. Buu. Niko. Mutta best shotina talvileeskalla bogia ei kestä. Haluatteko te vielä yhden yrittää? Kyllä se nyt täytyy vaan bogi kestää, ei auta. Se on kiva, kun sä psyykkaat tota omaa tiimin kaveria. Sisältöä on. Bogia ei kestä. Ketä muuta ilman tässä psyykkaisi? Mm.
oliko vähän liikaa kulmaa tässä olla. No se on mikin putilla ihan hyvin. Ihan se kymppiin varmaan meni. Tää on ensimmäinen heitto tälle kiekolla ikinä. Joo. Nyt olisi niinku vähän ovi auki. On siellä vähän ovi auki nyt. No, nyt olisi vähän. Kyllä jos se palauttaa hyvin. Ottakö pöntö siitä? Ei oo. No aika. Sehän hyvä. Oli hieno heitto, Niko. Mikä on tämä mies? Vahinko. Koko mies on vahinko. Ei sitä oikein muutenkaan voinut tulkita tuota. En uskalta. Oi ai. Joo. Ei oo, se ei oo mihinkin. Vähän turhan vakaa kiekko tohon. Mä oon Juho vähän kyllästynyt tähän tilanteeseen, että sä oot reppuselässä koko ajan. Hyvä suhas. Joo, oikein hyvä yritys. Yes. Se on hyvä, kun mikistä kuuluu. Yes. Tää. Mitä? Kuiskaa hiljaa, yes. Sä vaan toivon, että toi mikki kätsää noin. Hyvä. Hyvä. Saitte yhden säälipisteen kiinni. Vajaa kuin mikki. Eihän se jaksa päälle. No jakso. Jaksohan se. Hirveä tykki. 60 metriä hän tosta vaan. Matala. Oh, se lipuu sinne. Hyvä spini oli. Hyvä. Olihan se. Ei jaksa sinne asti. Oi, oi, oi. Kyllä miehessä on voimaa kuin pienessä kylässä. Kyllä. Tosi pieni kylä on. Miten voi naurattaa noin hyvän juttu? Joo, noin humalaiset jutut naurattaa vähän herken. Onko vähän vasta tuulta? On sillä aika paljonkin. Sehän jäi ihan vajaa. Tulee vaan takas. Ei jää, kyllä se päälle meni. Jaksa just näin. Nää on mikin homma. Laittaa sisään, niin mä voin vaan sohittaa täältä jotain. Hyvin sohittu täällä. Ei jaksa sinne asti. Tääs asuu kori. Se on ihan hyvä runi. Boitsut siellä nostoilla. Mutta tämänkin voi missata. Tän varmasti voi missata. Hyvä. Komee putti. Ei tarvitse ton Nikon vittua mulle, että se kantaa mua koko ajan. Jaksaako? Ei jaksa. Kyllä se taas just jaksaa. Se ei jaksa. Ei jumaan kekka. Tulee se. Jaksaaks. Tulee. Mene. Jäi no, vähän no, mäkeä. Putin, kyllä mikki joutuu heittämään tänään kovaa, kun ei tuo apuja. Op. Älä nyt et loukkaannut kesken. Saatana kauden tärkeä kisa menossa. Kyllä, kauden päätöskisa. No niin, mikki pelastaa meidän joukkue. Oo no, hyvä. Vajaa. Ei jaksa. Joo, rinne vaan vetää puolensa. Tässä kaikki iso kädet täällä. Kukaan heittänyt 80 metriä? Iso käsi Toivonen siellä. Huhhuh. Come on, Juuso. Pysyy pystyssä vaan, niin kaikki on hyvin. On. Come on. Hyvä. Se on sun kiekko just siinä kohdalla, mistä se alamäki alkaa. Tuolle tästä ei mitään muuta kuin jälkeen. Me oltu alamäessä koko kierros siellä toistaiseksi. Mikkihän laittaa näin sisään, niin tässä on mitään hätää. Laittaa. On hyvä putti. Kyllä! En mä näytä missata. Vitsi, olispa kiva, ettei heittäisi ihan päin. Miten ei mikki suutu. Käänny. Jaanne, saako käänny. On putti. On putti. 12. Hyvä heitto. Ei ole vetopito. On hakattu medium mersin, pitäis kyllä kääntää. Sama kiekko. Sulla on tuo Lauri Stämpil. Mä en niin. Tekin sitä. Siinä Fribastorilla on ollut jossain. No näitä oli 5 kappaletta. Okei. Okay. En ole aikaisemmin nähnyt. No joo. Ai. Ei kato takametsää.
jaksaisiko? Ei sekään. Tämä on ihmekiekko. Se ei oikein tiedä, että onko se jo liian alivakaa vai ei. Se on vähän sama kuin tuo mun haarmersu on vähän samanlainen. Se lähtee kyllä kääntää, mutta sitten se kuitenkin peidaa vielä. Hyvä. Tässä nyt korkeasta. Joo, vähän oli matala, mutta kyllä se varmaan... Joo. Kyllä yhden tämmösen pidemmänkin pitää tänään osua. En jaksa sinne asti sekkä. Noniin, nyt mä yritän tehdä jotain hyvää meidän joukkueen eteen. Kamo. Oi vittu, mikä puhuta. Ihan hyvä. Se kun sä sanot, että ihan hyvä, niin se ei kuulosta kehulta. En mä tiedä, ei se varmaan tarkoitus ollutkaan. Niin, no, kuka väitti, että se oli kehu? Ei se ollut parempi sekä. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Oi voi. Tää on semmoista ponnetonta toi puttaaminen. Voi pojat. Kauhean hyvä. Hieno. Kauhean hyvä. Kyllä. Nyt ei tarvitse putata. Eka on mahdollisia, koska minä en osaa runata. Mutta jos sä yrität siihen puuhun, niin se voi mennäkin sisään. Kyllä toi alkaa toi Juho 90 kiloa painaa hartioilla jo aika. Onko pöntys? Vähän se feidas. Hyvä hei. Joo. Aivan hirveä hyssä. No? Sitten seuraava tehtävä on löytää mun kiekkoa. Ei se no, lohdutuksen sana, ei se pitkälle mennyt. Ei mennyt, mutta ikävästi otti lunta mukaansa mennessä. Älä tee tollasta nyt. Älä tee tommosta mulle. Oi. Niko. Sä tiedät, että muu ei kannata näissä asioissa luottaa. Enemmän sä oot niitä upottanut kuin minä. Elämässä muutenkaan. Oi. Hyvää työtä. Luotto on kova. Komee putti. No näin lähdet putonut tänään vielä ollenkaan. Jännittää. Oi. No, kuinka paljon varmempaa meidän touhumista? No on! Ota huomioon, että Niko koko ajan hokee, että se kantaa mua tässä. Niko, mikä on sun puolustuksessa tässä väittämässä? No ei, mutta nyt mun mielestä tää on kuitenkin tää on tiimipeli. Ja se, että jos mä puttaan hyvin, niin ei mun tarvi... Tai siis jos mä avaan hyvin, niin mun ei tarvi puttaa. Mä ajattelin, että sä puttaat hyvin. Niin... No ei aika paljon josseja siinä nyt tuossa puheessa. Tää on tärkeetä työtä. Mitään ei tapahdu. No, on tärkeää, kun varsinkin me ei yhtään tietäneet väyliä. Sä oot tehnyt nyt osas. Ja kyllä mä haluan tietää, että tosta sen näkee, miltä se väylä näyttää. Ensi jouluna sitten seuraavan kerran. Nyt me otetaan boksi takaisin. Joo. Uiko se läpi? Ei! Ui, hyvä heitto. Viimeisen, ei se ollut hyvä heitto. Se on ihan oikein. Ai, ihan paska heitto. No, mutta homma on sun reppuseläs kuitenkin. Niin on. Se on tässä nähty moneen kertaan. On hyvä. On hyvä! Kato. On se varmaan parempi kuin se siellä jos en tiedä. Heität nostolle, niin mä voin taas suhista. Ei ai. Ei se tarvii flipata. Sen ei tarvinnut flipata. Kato, mut tulee väylä. Se oli ihan tarkoitus. Heittää tarpeeksi vähän. Voi vitsi, mä oon ihan liekeissä täällä. Nyt sä kräkkäsit tää homma, mitä tää pitää oikeesti tehdä. Et kun heittää tarkoituksia sinne mettään, niin se tulee väylälle. Tarkoituksella heittää päin. Ihan vääränlaista kräkkiä oli nyt kyllä tässä tuossa. Nyt oli vähän... Ei vittu. Ei se ihan paska. Ylämmö kokeilla. Tarpeeksi vaan tenkua. Tarpeeksi temmiä. Pistät sen koko ruhon siihen taakse. Oi saakeli. Sehän lentää kilometrin pitkäksi. Ai. No. Hyvä runi. Top. Ei ne vaan mene. Onne sä puttaat niinku niin hyvin. Ei ne mene. Nyt on aika paljon paineita Juholle. Ei me. Se on liian pitkä matka sulle.
Katon. Ai ai, pisti sen sisään. Onneksi Niko, sä kannat mua. Sä tähtäsit korialle. Joo, kyllä. Tämähän on ollut mun suunnitelma ihan alusta saakka se, että mä laitan vakiakot semmosiin paikkoihin, mistä Juho puttaa ne sisään. Se on ihan hyvä plääni sekin. Pönttö. Hei, hei. No, se on ihan hyvä ringissä. Oi, oi. Pahasti jalat. Joo, hukannut se kiekko. Whee! No, mutta ei se mitään, Juho. Siellä on putti sulle odottaa kyllä. Kyllä. Sinä saat nyt lirpasta ensin. Nyt lirpastaan se sinne. Liukasta, liukasta. On hyvä. Kule, älä osu vaan. Hyvin taas naistattu, pojat. Voi vittu. Mä oon kato syntynyt 84, niin mä oon ollut ennen teitä vittuja silloin, kun te ootte ollut striittiä tässä. Niin, silloin kun se Danin kaat hiekkalaatikolla leikki. Ei saakeli, ei taittunut yli. No, se on kuitenkin putilla. Se on hyvä. On ihan hyvä. Se on tosi hyvä siellä kuusen alla. Sieltä on ihan mukavaa putata. Joo, sieltä on kiva mennä polvelle. Taisin eilenkin pistää semmoseen, että Juho selkäranka katkesi siihen. No kyllähän se ton laittaa. No laittaahan se. Tietää, kuka tulee sen jälkeen puttaamaan. Ai ai ai. Oiko osuu yläpölti. Nyt näytät sen sisäisen tiikerin. Juu, jos näitä ei harjoittele, niin ei näin voi onnistu. No kyllä. Oho. Se oli päivän eka onnistuminen. Kyllä siihen Jarno voi luottaa. Silloin kun itse pikkusen erehtyy, niin sieltä tulee joku. Ai, sit mä laitan tän ohi. No, laita niin, se ohi. Älä höpötä, kun puttaa. Kullekin jää jotain tekemistä. Älä höpötä. Hyvä. On se Niko ihan hirveessä tikissä. Se on ihan hirveessä tikissä. On se hyvä, että yhden välän pelaa kokonaan itse. Saatko saas mitään palkkaa tästä? Vai ihan en saa vittää. Voi vittää. Mikille maksetaan näkyvyydellä. Niin niin. Nikki ei näköjään pidä sitä kovin isossa arvossa. Juho, sinähän heitit hyvää heitä. No, hyvä. Vähän lyhythän toi oli. Joo, hyvä. On vähän semmoista kädellä heittämistä. No, se on ihan samassa kohdassa kuin Juhon kiekko. Ihan siinä vieressä. Vaihtelun vuoksi jatketaan mun kiekko. Voidaan vaihtelun vuoksi. Ei, kun se lähti tässä huonossa kulmassa. Meneekö minne? Lyhyt kuin mikä. Jaksaispa vaan tonne asti. Pitäis jaksaa. Se on muuten tosi hyvä. On muuten ihan hyvä. On loistava. Se on kato heti apinan putos samantien selästä. Se on loppukierrostu pelkkää tykitystä. Hyvä. Rupes pelaa tandemia. On paljon näinkin päin. Ai ai. Kysymys kuuluu, että kuinka paljon te tuuttaa sitten kun Niko mokaa? Ai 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 ai. Nyt sitten että mokaa. Mokaa, mokaa. Hyvä. No, eihän se mokaa. Hyvä, hyvä. Nyt tää oli joukkuepeli. No ai nyt se joukku. On joukkue. Okay. No on se tullut koko ajan. Yes. Hyvä. Tortut on uudessa. Nyt rupeaa olemaan niinku pörötaso sitä luokkaa, miten se kuuluu. Slämmeri. Ei, kun mä aloitan tämän milli. Näitä slämmeri, niin ei mene vajaksi. Tää on vajaa. Vai jos heitä slämmeri, niin se on 20 metriä vaja. Se on OB. Oi, kun on nokka pystys. Hyvältä tuuli. En mä heitäkään slämmeri. En tiiä. On niin vaikea, että mä veikkaan joku kymppi varma. Heitä nyt yksi hyvä heitto teidän joukkueelle. Joo, just näin. Lupatko, että tätä vajaks? Ei se ole kyllä kauhean vaja. Hyvä heitto. No, hyvä, kun äijä nauraa ennen kuin kiekko on lähtenyt kädestäkään. No, ei ole jaloissa mitään pitoa. Se on ihan kuin, siis hän kädellä huita sun toi heitto. Leps takaisin. No, tulee, hyvä. Jep. Hyvä heitto. Mä otin tämän kiekon mukaan ihan sitä varten, että mä kokeilisin, miten tää lentää. Niin nyt on chauma. Juu. Oli pikku antsa. Ei sitä sit varmaan tarvii enää ottaa tota. Hei, kumpi meistä puttaa?
Yeah, boy. Hei, tää on tiimilaji, niin mäkin teen meidän joukkueelle jotain. Sä oot upottanut kaikki putit viime aikana. Siellä. No. Ei se munannu. Ei pa hieno. Ei munannu. Hyvä hetki. Oi jumala. Jatkakaa Nikon kiekolla. Vaihtelun vuoksi. Taittu vähän liikaa. Menee välistä. Ei mennyt ihan. Meni ihan hyvin. Perskuta. Hyvä heittohan se oli. Mut ei se kato jaksa. Jaksaisi se nyt suunnassa. Jaksa. Onhan se. Hyvä heitto hei. Oli. Meidän tiimi! Meidän tiimi! Tiimi jaksaa! Ei noitten tiimi, vaan meidän tiimi. Onpas muuten aika märkä kiekko. Aika märkä. Märkä on. Pakko vähän kuivana. Jee! Ihuu! Minäkin nukon. Meidän joukkue! Meidän joukkue. Hyvä juo! Se ei ollut hyvä, Niko. Ei ollut. Hirveä hysse. Mut sehän on hyvä. Ja sä kymppiin varmaan päästi. No, 15. Ihan hyvä. Koko kaljukosta. Oi joko oli leveä. Kops. Ei kuulu mitään. Ei kuulunut kopsi. No niin, Jarno, mulla on kaikki luotto suhu. Joo. Sinä toimitat. Saa toimittaa. No. Olipa kyllä huonon paikan valinnut kuvaamiselle. Tämä on mikki ihan sun highlightia tehdä. Joo, highlightia tarjolla. Onhan paukkuja. Ui, miten hyvä yritys. Ei se yritys. Niin huono ollut. Ei se ollut. Come on, hei. Tuo ala-arauta. Noniin, taistelehan se sinne böndöön. Pitäis yksi osua näistä vähän pidemmistäkin. Ei oo lähellekään. Olipa hyvä. Hyvä teidän joukkue. Samanlainen. Rottapoikien jännittää, kun ne ei pääse karkuun. Niin, kyllä. Tottunut siihen, että ollaan aina niin ylivoimaisen. Se on hengitetty niskaan niitä. Niskakarvat on varmaan ihan merkki. Ja viiksikarvat on päättää. Kyllä. Jopa suora. No, ihan ok. Tää on niinku 4 niin iloista miestä tänään pelaamassa. Käy. Pelkkää onnistumista. Joka heiton jälkeen. Vähän se huono heitto ollut, mutta... Oi, sam. Odotin, että se olisi feitä. Sä et nyt niinku auttanut asiassa yhtään. En mä hirveästi. No ei se kaukana. Se on hyvä. Yes. Ai vitsi! Se oli vasta kolmas naissassu. Mä olin ihan tyytyväinen siihen. Ei tätä naissaksia itse asiassa ole enempää ollutkaan. Joka kerta, kun olet päästänyt, niin... Ei, ne on kyllä joka kerta jotain. Ne onnistunut. Niin. Maaginen. Onko matala? Onpa hyvä. Oi. Toimii, Niko. Toimii erittäin hyvin. Piti kokeilla. Oi. Noi pojat. Tää oli niin hyvän näköinen heitto. Aina saa pettyä. Some räjähtää, kun pistät tämän. Some räjähtää. Mun 3 seuraaja laittaa yhden tykkään. No kyllä. Joo, minä sinne. Ainakin pistän sulle no, hymiät ja tsemppimerkit. Tsemppiviestit. Niitä kaivottaisiin. Laittakaa Twitteriin tsemppiviestit. Joo. No. Se oli ihan rohkea kuitenkin. Se oli rohkea haku. Hyvä. Joo, otetaan parhaat viitit tuohon jälkipuintiin sitten. Laittakaa Mikille kysymyksen. Ei vitsi, miten ei voinut jää.
Oli hyvä, oli hyvä. Oli ihan hyvä. Joo. Hyvä reeni. Come on nyt. Hyvä! Oho, Oho. Kyllä se kantaa Juhoa. Ei siitä pääse mihinkään. Että... Sitähän mä oon sanonut tässä jo pitkä aika. Oli Niko ensimmäinen hyvä putti tänne. Ennätteks te jättää tuon yhden putterin tähän? Kyllä se väylän mahtuu uudella, jos näyttää siltä, että lähtee menee päin. Oho! Okei. Okay. Joo, ennen siellä on. Ei tarvi huutaa. Löytyy. Oho! No pääset löytyy. On se kantava voima. Pakaudu vähän. On putti. Oli ihan oikein. Vähän matala. Come on, Mikki. Nyt on. Nyt on joukkue selässä. Krling! Hieno heitto. Joo! Kato tätä. Joo, siinä. Hyvä. Sehän ei jäätävässä kunnossa. Nyt tää toimii niinku tää joukkuepeli, niinku sen kuuluisi. Hyvä Mikki. Näin se meidän joukkueen peli toimii. Joo. Tää on nyt ihan kääntynyt Niko Shouks. Tää on ihan tässä Niko Shouks. Vielä laji, mutta kiitos Juha. Pystyy keräämään sen avauksen jälkeen tommosen putin, niin se vaatii ihan järjetöntä kyllä niinku sisäistä voimaa. Joo, se sitähän mua riittää. Ihan siis niinku mielettömiä määriä. Tähän on oikein kelpo heitto. On se kyllä harmi. Lauta mikä mörkä toi toimii. Se oli hyvä. Oli parempi kuin eilen. Nyt lähti pieni Santsa kulmassa. Hieno heitto oli. Ei se ole huono sekään varma. Vähän lyhyt. Hyvä heitto. Onko se rautoa? Saattaa löytyä vielä kiekkokin. Ja rupeaa väärät loppuu kesken hei. No mutta ei se hätää. Parilla holarilla, niin hommahan sillä selvä. Kyllä mä oon vähän sitä mieltä, että Mikki antoi liian myöhään sen luvan alkaa pello. Niin. No, se on kyllä Mikin syy tähän tää loppupeleissä kaikki. Niin on. Mä oon ihan samaa mieltä. Vähän lyhyen lämpöissä. On se ihan hyvä. Ihan kelpo heitto. Kelpo heitto tälle joukkueelle. Jes, meidän joukkue. Minä. Minä ja meidän joukkue. Nyt Mikki laita se sinne. Nyt mä laitan. Paitsi, meneekö se sieltä? Meneehän se sieltä. Kyllä. On se kova mies putta. On se hurja puttaa toi Juho, kyllä voi herran jumala. Kolme. Toisten tarvii osata putata ja toisten ei tarvii. Hurja mies. On Niko sun. Se on Niko taas sun vuorokantaa. Taas. Mä voin sit kokeilla runtata pönttöä jos. No mä runtaatan tonne johonkin. Onko vähän lyhyt? No on. Eihän toimi mihinkään. Vähän oli veltto, mutta... Voi. Se nyt putin. Ihan sika lyhyt. On se hyvä Niko, kun sä kannat näitä. No se ei pistä sen sieltä sisään. Ei vittu. Oho. Kun heittää pelkällä kädellä. Se oli vielä lyhyempi kuin mun. Joo. Se menee sinne asti. Hyvä. Hyvä on. Hyvä. Voit ajaa sisään. Sinne nyt voit ajaa sisään. Se oli nimittäin hyvä heitto. Se oli hyvä heitto, Mikki. Hyvä. Meidän joukkueemme yrittää nyt sisään. Meidän joukkue. Me johdetaan Mikki silti toistaiseksi vielä. Niin, toistaiseksi. Mutta tää on jo sisällä. Se on painosanalla toistainen. No, katsotaan nyt ensin, kun se kiekko lähtee käydä, mihin suuntaan jo se lähtee. Ei sillä ole mitään väliä enää tällä kiekolla. Se on joku holari tai... Ei oo. Onhan se. Lyhyt. No ei se ollut. Hyvä heitto. Se on, kun ei jaksa noin pitkälle heittää. Se on, jos tässä haluaa heittää hollaa, niin pitää heittää vähintään midari. Se pitää olla niin paljon pidempi se heito. Ei se huono yrittämään. Ei se jäi. Kai se sinne joki jäi. Vela tosissaan, ei mitään hemmettiä. Joo. Pitää nyt tarkistaa. Nyt väsyneenä sitten puttaamaan ohi laitteesta. Tämä mitään hyppyputkia. Ei tämä leikkiä ole. Täällä ollaan ihan tosissaan pelaamassa.
Ai ai. Sentään osui kori. Sentään osui. Toisin kuin minä. Ihan hajo. Ai ai ai, tästä tulee vielä. Tulee vaikeet. Nyt vähän notka. Nyt vähän niinku sitä. Tässä käy niinku se Mikki sanoi, että vikalla väällä ne ottaa se tikkarin meiltä. Niin se. Siinä oli kyllä aika paljon pelkoa tässä. Oli se aika jännittävän näköinen putti. Eihän niin paljon tarvinnut meidän jännittää. Kovat tuloa kyllä siihen nähden, että olette tosiaan vielä takana. Se on, meillä on vielä yksi väylä jäljellä, se riittää. Hymyilette vaan. Hymyilette, olette nättejä. Niin, se on, se on kyllä jälkimmäinen, on tosi vaikeeta. Kyllä. No, yrittäkää edes hymyillä sitten. En kyllä osaa sitäkään oikein tehdä. No. Mikäs vaan pois siitä kamerasta. Mikä helvettiin siitä. No niin, pojat ja tytöt siellä ruudun toisella puolella. Nyt on semmonen homma, että me ollaan tämän radan viimeisellä väylällä ja myös tämän vuoden. Itelle ainakin viimeisellä väylällä. Laitetaan kanava hetkeksi lepoa ja katsotaan sitten keväämällä uudestaan. Mutta nyt se on semmoinen juttu, että me ollaan Mikin kanssa yksi heitto perässä. Että nyt pitäisi alkaa suorittaa. Mutta ei se mitään, koska me ollaan ajoitettu tää meidän comeback ihan täydellisesti. Meillä ei ole mitään hätää. Täällä niin kuin näkee viiksikarvat, partakarvat tutisee vaan. Katellaan. En sano mitään. Sano mitään. Mä sanon sen verran, että pojat, tytöt ja Artoman Ville siellä ruudun takana. Voi ollakin. Se on hyvä. Se on hyvä. Tosi hyvä. Ai. Toimi se edelleenkin. Se on varmaan aika lähellä. Varmaan aika hyvä. Hieno heitto. Yss! Meidän tiimi! Mikki kannattaa varmaan runa holariin, kun on niin lähellä tuo Jarno avaus. Juu, holarillahan tää voitetaan, niin ei tarvii lähteä sudareen. Niin. Niin, sehän se meni. Se on hyvä. Mä jäin kuin kippas liikaa. On se silti. Tosi lähellä. On se siellä. Tosi lähellä. Vitsi mitkä paineet. Teillä ajattelee, että kumpikaan osu tähän mandoon ees. Se on hyvin epätodennäköistä, kyllä se mando on kuitenkin niin kuin tiini takapuolella. Oho. Joo, auttiin menee. Se on lyhyt kuin hyvä teidän heitoksi. Oli se kuitenkin niin kuin maksimidistanssi. Se oli ihan maksimidistanssi jo 67 metriä. Hei, nyt kaikki on sun harteilla. Niin en ota paineita. Come on, käännä Fusee. Niko Kärry Jokinen. Ei se käänny. Ei se vaan käänny. No. Väärä kiekko vai? Ei se vaan käänny. Kyllä ne pojat, kyllä ne tutisee. Kato nyt totakin, kun se kävelee tuonne. Joo. Ai vitsi. Mä en tiedä, onko lahkeessa jotain vähän kiinteämpää kihkamaa. Laita. Ei jaksa sinne asti. Ei laita. Nyt on Jarnolla paineet. Nyt on kyllä paineet niskassa, mutta se on, te ette kuitenkaan saa kahdella putilla sisään sitä. Niin. Niin siis neljällä. Niin neljällä siis. Laittoko? Oi! Se laitto! Kyllä laitto! Paineet on siellä. Meidän tiimi, meidän tiimi. Tärkeissä paikoissa tulee enää. Kyllä. Vitsi, kyllä se vaan Kärry Jokinen oli tänään. Kärry Jokinen loppuun asti, vitsi mikä äijä. Mä luotin Niko suhun koko ajan. Katsotaan videolta, että oliko askel virhe. No yli kymppi, niin en mä tiedä. Ei, tota, niin tässä salissa ei ole varri käytössä. Ensi kerralla kyllä Niko ja valitsee sen, että keneksi se ottaa jarrukseen. No jos tää nyt yhden kerran menee näin päin, niin... Komea putti oli. Oi, oi, oi. Mulla on sun toi. Thank you. Thank you. No niin, hyvät pojat ja tytöt ja Artoman Ville. Kyllä se kävi niin, että Kärry Jokinen hoiti tänään homman kotiin. Onneksi olkoon. Kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Juholla myös. Kiva, kun olit mukana. Kiitos, kiitos. Kiitos, Juho. Annoitte ihan hyvän vastuksen, annoitte, mutta... Se oli se... Oli haisteltavissa, että ei se riitä. Mikki on tullut vaan vähän liian myöhään, että aletaan pelaamaan. Niin se oli on. Nyt se. Että... Kyllä, kyllä. Se... Luotin siihen, että kyllä toi Juho munailee, mutta en mä arvannut, että Niko noin vähän munailee. Niin. Joo, se oli kyllä yllätys ihan kaikille. Se oli itsekin kova yllätys.
Sähän tulit semmoiseksi comic reliefiksi tähän yleensäkin niin, mukaan. Kyllä. Joo, ei musta mua ei tosiaan niinku heittotaidostahan mua ei tunneta. Mutta ei hirveän hyvin heittoja heittänytkään. Että. No en mä kyllä hirveän pärjää paikattiin. En hirveästi heittänytkään. Ei vaan hyviä heittoja. Sehän ei yllätä, että mä en puttaa osaa, mutta mä luotin siihen, että sä puttaat sitten. Mutta tätä porukkaa nähdään sitten keväällä sillä Konnaliigan puolella. Muistakaa se ottaa seurantaa. Ne löytyy tuolta hänen kanavaltaan, tulee sinne sitten. Siellä on keväällä, voi että, sitten kaivetaan haavoja kyllä isosti ja syvää siellä viimeistään. Mun kanavan puolelta tältä erää hei hei ja pistäkää kommentteja ja subscribeatkää, niin katsotaan jaksataanko me keväällä tehdä lisää sitten. Hei hei. Hei hei.